sinne, että 2015 homma alkoi vähän niin kuin pöytälaatikko prokkiksena, mutta missä kohtaa se ajatus sitten lähti liikkeelle, että kyseessä olisi vähän vakavammin otettava projekti? Se varmaan meillä on, me ollaan Junnun kanssa ollaan soitettu jo paljon ennen tätä niin yhdessä. Ja sitten jossain kohtaa tuo alako periaatteessa lähti varmaan aika lailla siitä, että mä alkoin harjoittelemaan, että kuinka miksataan. Ja mun piti sitten jotakin biisejä tehdä ja saadaan niitä nauhoiteltua. Ja Junnu tuli tietenkin siihen soittaa rumpuja ja sitten piti löytää laulaja ja kysyttiin laulaja mukaan ja se sanoi, että kyllähän voi tulla laulaa, että milloin treenataan ekaa kerran. Sitten vähän kiireellä saa siihen loput soittajat kiireesti. Ja niin vaan oliko se sille, että me alettiin siinä puhumaan, kun oltiin demoidettu niitä biisejä, että miltä ne kuulostaisi soittaa niin kuin bändin kanssa, että meillä ei vielä sitä laulajaa siinä ollut silloin. Joo, sitä kohtaa. Ja sitten kun se laulaja tuli ja aika äkkiä tuli, että milloin treenataan, niin suunnilleen näin se meni sitten. Mutta se niin kuin vähän vahingossa tästä tuli bändi. Ja vahingossa tehtiin levy. Okei, millaisella aikajänteellä tätä levyä on sitten tehty? Et onko se ihan sieltä 2015 sitten, että löytyykö sieltä jo biisejä? Joo, itse asiassa kaksi biisiä tuolla levyllä taitaa olla, niin ihan sieltä niitä ensimmäisiä demoja. Tämä, mikä nyt julkaistiin, tuo No God-single, se on niitä ihan... Taitaa olla ensimmäisiä demoja ja sitten, mikä sinä Junnu se toinen? Jos mä olet oikein muista, niin oliko se The Queen? Ei, Rotterdam. Eikä ollut. Rotterdam. Mä äsken tuossa mietin niitä alakoaikoja, mutta oikein itsekään muista, miten se niin meni. Joo. Se taisi olla Rotterdam. Joo. Ja eikö se Rotterdam ei ollut myös Maijan ensimmäinen, mihin sä tartuit? Kyllä. Joo, jos ne ekat biisit on jo sieltä 2015 vuodelta, niin onko tässä niin kuin matkan varrella toi teidän kirjoitusprosessi jotenkin muuttunut, että miten kirjoitatte musiikkia bändinä? Mitäköhän tuohon nyt osaisi sillain, varmaan se biisiprosessina syntyy, niin on ihan sama, mä en osaa. Hyvin pitkälle meillä menee sillä tavalla, että suurin osa näistä tuon levyyn biiseistä, niin on periaatteessa minä olen tehnyt pohjat niihin. Osassa on sillä tavalla, että me ollaan tuo meidän basistin kanssa yhdessä tehty niin kuin pohja siihen. Ja sitten se laitetaan Maijalle näytille, että kelpaako. Ja sitten Maija näyttää peukkoa joko ylös tai alas ja tekee siihen melodian sanaa. Jokseenkin näinhän tuo on mennyt. Aika lailla nuo menneet, joo. Joo, mistä nämä Cuts and Scars-levyn biisit sitten kertoo? Maija saa vastata tähän. No kyllähän siellä on tämmöistä omaa kohtaista, jopa voisi sanoa päiväkirjamateriaalia, mutta mun tapa ehkä kirjoittaa biisejä on sitten semmoinen, että mä haluan tehdä ne sillä tavalla, että mahdollisimman moni saa niistä jotakin irti, eli en puhu asioista aina ehkä oikeilla nimillä, mutta välillä niinkin. Et siellä on perheväkivaltateemaa ja masennusta käsitellään ja kuolemaa, että aika tämmöisiä hilpeitä ja keveitä aiheita. Joo, haluaisitko vaikka ehkä niin kuin yhden biisin taustatarinan nostaa esille? No tämä No God on herättänyt ainakin nyt keskustelua ja olen saanut palautetta ihan niin kuin henkilökohtaisesti, voisi sanoa, että tällainen aika uskovaisilta niin kuin ihmisiltä, että se on niin kamala ja miten voi tämmöistä kirjoittaa, niin siinä kohtaa on joutunut sitten sanomaan, että se ei välttämättä ole niin kuin mun omakohtainen käsitys Jumalasta tai edes kuolemasta, vaikka se semmoisesta kertoo. Siinähän tarjoillaan niin kuin tämmöinen vaihtoehtoinen loppu, eli kun ollaan yksin, ja jos ei ole Jumalaa eikä ketään muutakaan kenen turvautua, niin eihän se kovin kivalta tietenkään tunnu. Niin se on nyt ainakin herättänyt sitten monenlaisia tunteita ihmisissä, ja musta ollaan oltu tosi huolissaan.
että onko tarpeeksi rukoiltu ja näin poispäin. Ja ihan varmasti olla, eikö näin? Kyllä, mutta sehän on, taide on tosi monitulkintaista ja sanotukset varsinkin, niin, että mutta tästähän nyt on julkisuudessa hirveästi puhuttu muutenkin, että onko taiteilija sitten yhtä kuin se taideteoksensa, niin tässä tapauksessa ainakaan näin ei ole. Joo, eli metalli ja uskonto on taas joutunut vähän törmäyskurssille, mutta kyllä. Levyähän nauhoitettiin viime vuonna, että onko te niinku kauan joutunut ikään kuin istumaan tämän materiaalin päällä, vai miten nuo levytykset meni? Periaatteessa tämähän on ihan niinku kotitekoinen tämä levy, eli toki meiltä miksaus ja masterointi tuli ulkopuolelta, vain nämä kaikki muut tehtiin itse omalla treeniksellä käytännössä, niin siinä oli niin paljon opettelua. Ja kun meistä ei ollut kukaan aikaisemmin tämmöistä tehnyt, niin se vaati aikansa ja hirveän paljon testaamista, että miten se kannattaa tehdä ja miten mikäkin, niin se vei niin kuin siinä aikaa hirveän paljon. Itse biisithän on ollut kuitenkin valmiina jo varmaan pari vuotta sitten hyvin pitkälle kaikki, että se on ollut sitä, miten me osataan laittaa semmoisen muoto, että ne ihmiset voi niitä kuunnella. Kyseessä on kuitenkin tärkeä levy, niin millaista se on nyt sitten julkaista sitä tämmöisenä vähän erikoisena aikana, että onko sulla mietinnässä, että niin kuin pistetään se sitten vähän myöhemmälle aikataululle, vai miten te olette tätä asiaa miettinyt? Omasta puolesta vaan voi sanoa, että jossakin kohtaa sitäkin, että olisiko sitä ollut järkevää niin kuin lykätä, mutta tämä koronaperkele, kun tässä päällä on, niin eihän kukaan tiedä, milloin se loppuu tai milloin se on parempi hetki sitä julkaista. Niin mun mielestä se oli nyt aika, kun se oli siinä kuosissa, että se saatiin julkaistua, niin ihan järkevää pukata. Sitten kun tämä korona loppuu, niin tehdään sitten uusi vähän vielä parempi. Joo, onko se tällä hetkellä edes niin kuin kovin mahdollista, niin kuin kovin tarkkaa suunnitella niin kuin bändinä tulevaisuutta? No ei sinänsä ole sellainen live-keikoilun suhteen, niin eihän me olla mitään pystytty suunnittelemaan. Ja niin valitettavaa, kun tämä tilanne tällä hetkellä on, mutta tietenkin on uusia biisiaiheita meillä on, ja jossain kohtaa niitä pitää alkaa sitten tahkoon porukassa, mutta hirveän vaikea sanoa, miten tällaisella hetkellä alkaa mitään suunnittelemaan. Kukas se nyt tietää, mihin tämä menee? Joo, näinhän se on, että tuntuu, että aika monellakin bändillä on se tilanne, että siellä alkaa niin kuin seuraavaakin levyä kasaantumaan korona-aikana, kun ei ole muuta, tai ei pääse keikolle, niin sitten tehdään niitä uusia biisejä. Niin onko nyt jo vähän saas tuntumaan, että mihin suuntaan lähdetään musiikin kanssa seuraavaksi? Niin, mitä sulla Antti siellä on jemmassa? Niin onhan monenlaista, mutta se varmaan on sitten, eihän siinä vaiheessa, kun mulla on joku tämmöinen biisiaihio, niin eihän sitä tiedä vielä yhtään, mitä siitä tulee ennen kuin siihen tulee laulumelodit päälle. Se Tanaka beat-komppi siihen. Niin, siinä saattaa huonokin aihe muuttua hyväksi siinä vaiheessa, kun siihen saa vokaalit päälle, niin en mä niitä osaa vielä sanoa, mihin suuntaan ne on menossa. Tietenkin hän sen yrittää, että se olisi vähän ehkä erilaista ja jonkun verran semmoista vaihtelevampaakin, mutta ei voi sanoa oikein, että mä alkaan tässä kohtaa alkaa ennustaa. Kaikki mitä mä siitä sanon, niin ne olisi arvauksia ja todennäköisesti vielä huonojakin semmoisia. Palataan totta kai sitten tähän Cuts and Scars-levy, että toi tosiaan keikkailu on vähän niin ja näin tällä hetkellä, mutta esimerkiksi mä katsoin, että joku Kotkan Open Air ei ole peruutettu vielä ensi kuulta, että se on mielenkiintoista nähdä, mutta mikä teidän, niin kuin, teidän ajatukset on ollut esimerkiksi näihin striimauskeikkoihin, että millaiselta se ajatus tuntuu? Onhan me semmoisiakin ajatuksia pyöritetty mielessä, mutta se, että kun ollaan puhuttu näistä ja aika helposti se lopputulema on ollut sitten siinä, että se kuitenkin pitäisi saada tehtyä sillä uskottavasti, että se olisi vielä hyvä toteutus, ja meillä ei varmaan omat kynnet siihen tällä hetkellä riitä,
niin se on vähän jäänyt sitten siihen, että se odottaa tuloaan. Ehkä semmoinen tulee vielä jossain kohtaa. Mutta meidän pitäisi saada semmoisia ihmisiä tähän, jotka sen osaa hienosti toteuttaa, niin se olisi sitten varmaan lähelläkin. Jos tähän lopuksi vielä jokainen teistä kolmesta voisi vähän niin kuin vetää ajatuksia yhteen tuosta levystä, että se on kuitenkin teille tärkeä levy ja ollut pitkään työn alla, että nyt kun se on vihdoinkin niin kuin tulossa julki, niin mitkä on niin kuin omat ajatukset ja fiilikset? Jaa, jos mä nyt aloitan, niin itse, että ainakin Tarttu ensimmäinen levy, niin kaikille, niin ootan kyllä innolla, että se tulee pihalle. Ja niin, pakkohan sitten olla ylpeä, onhan se helvetin kova levy. Hyvillä fiiliksillä. Joo, vähän samanlaiset tunnelmat itsellä, että on kyllä siis semmoinen ylpeä olo ja hyvät fiilikset ja tunnelmat, että mun mielestä se on kokonaisuutena niin kuin tosi onnistunut ja hyvä, ja se soundi on siinä niin kuin todella hyvä ja todella onnistunut, että mukava, kun se nyt vihdoin tulee ulos, että on sitä tehtykin. Joo, aika paljon samoilla linjoilla. Jotenkin sitä, kun kuitenkin ollaan itse tässä niin pitkään jo sieltä demovaiheesta niin hierottu ja pyöritelty, niin siinä on jotenkin itse niin sisällä, että tämä on vähän vaikea niin semmoista järkevää arviota tai näkemystä itsekään luo siihen, vai ihan mielenkiinnolla odottaa, että mitä siitä ihmiset tykkää ja minkälainen palaute siitä tulee. Vaikka kyllä mä sitä niin tähän kohtaan aika onnistuneena pläjäyksenä kuitenkin lähtisin pitämään, vai